Boom, kapoom. Boom. Whoops. Okei, viimeksi tuli käytyä tuolla Palmiossa ja pistettiin vähän paikat palamaan puhdistavalla tulella. Ja nytten olisi tarkoituksena tämän. Mennään uudestaan kattoo siellä, että mitä siellä on tapahtunut. Karvoja suus. Joo, lähdetään. Ootas talolta. Onkin. Koukkuetaan sekin mukaan. Noin. Ja sitten mennään katsomaan mitä kaikkea tuolla Palmiassa, mitä odottakaan. Odottaakaankaan. Varmasti kaikkea jännää. Katsotaan noin saakeli. Kanat tosta ja tommoset. Ilma pois, niin se olisi hyvä. Näin. Sitten. Tuossa on meidän varasto. Ei sieltä tarvitse tehdä mitään. Cats. Taas. Joo, täällä on vähän paikat mennyt sillain remonttiin, mutta porukkaa näyttäisi olevan elossa aika hyvin. Okei. Eli me ollaan tuolla. Vahdittaiko varmasti tulee meidän kimppuun saman tien. Joten ehkä me häipätään täältä ihan suosiolla tolleen. Ja sitten me mennään kattoon tuolta. Mikä tää kaupunkina oliko? Derfistä, joo. Derfistä mennään kattoon, että mitä tää meidän kaveri tykkää tästä meidän suorituksesta. Tehtiinkö me se ihan kirjan mukaan? No. Hetkinen. Miksi tää ei toimi? Joo, eli viime kerralla tuli tässä, tai no samassa jaksossa, mutta tuli vähän teknisiä ongelmia, niin piti pitää pieni paussi tossa, mutta me oltiin nyt Derfiin menossa, joten eiköhän jatketa matkaa sinne päin. No niin, ja kaikki haluaa nyt täällä tulla moikkaa, ja mä oon rikollinen, niin jossa on, mulle tuli mutaatio. Niskasta tulee hyvin tuommoinen tiukka. Katsotaas mitä se tekee meillä. Can't wear amulets, okei. Okay. Mun karisma on -7. Jaha, se ei kuulosta kauhean hyvältä. Elikkä, joo, karisma 1. Elikkä, jotta me pystytään korjaamaan mutaatioita, niin meillä pitää olla Potion of Cure Corruption. Joita saa vähän täältä kasinosta kanssa. Ja jotta sä saat niitä toukkeneita, niin sun pitää voittaa tietenkin areenamatseja paljon. Että napataas tosta noin kengät mukaan tosta noin joo. Katsotaan miten mä voin tässä treenata. Tossa ehkä performerilla. No. Tästä näin. No joo. Mutta meidän piti etsiä tämä yksi tyyppi täältä. Noin. Tunsi. Kaiken sen kärsimyksen, kaiken sen tuskan, kaiken sen kivun. Olet tappanut monia ihmisiä tänä päivänä, sinun pitäisi olla ylpeä itsestäsi. Pieniä lapsia, tyttöjä, naisia, vanhoja miehiä, kipeitä, heikkoja, jopa noita, joita ei ole vielä syntynyt. Vielä. Minun kroppani on kuuma, innostunut. Pystyn tuskin hengittämään. Tuskin pystyn nukkumaan tänään. Kiitoksia. Nämä olet sinulle. Joo, kiitoksia. Mitäs sä annoit mulle? Okei. Okay. Mysterious Jewel of Wickedy 6 pattaria. Ei paha. Nyt meidän pitää syödä jotain. Alright. Sitten vois mennä dorkkumaan vähän sen. Katsotaan mitä kaikkea me saadaan tällä kertaa. Pukka sen kun. Me pitäis olla ihan jees. Oi, ihana. Sininen kuu, sininen taivas. Ei mitään. Kamalan ihmeempiä. Mitään ei tapahdu. Okei. Okay.
Se oli kummosta. You are charmed by the flavor of human flesh. Okei, okay. Elikkäs meistä tuli nytten virallisesti kannibaaleja. Ilmeisesti. You have no trouble eating human flesh. No niin. Ei kun maistelemaan. Maistelemaan kaikenlaista. Joo. Sitten meidän pitäisi jotain tehdä tuolle karismalle. Karismalle, kun se on aika tommonen heikon tapanen. Joten tehdään sit ollaan noin. Nyt on ihan suht hereillä, niin voisi tehdä tommosen, että jos minulla alkoi oma hoolia, ei oo. Tossa on, joo. Noniin. Interested in a little tale tonight? Let's do it, come on! Noi. Prostituutiota. On aina kiva harrastaa. Miksei? Ja tässä katsotaan, mitä me voidaan täällä tehdä. Onko mulla manakristallia? Mahdollisesti ei. Joo, äänitys alkoi tiputtaa tuossa vähän freimejä, niin piti tässä nyt uudestaan vähän pelailla, mutta joo. Elikkäs meillä on nyt tämän semmonen juttu, että pitäisi saada karmaa vähän tiputettua. Joten mä ajattelin, että kyllä sitä periaatteessa voisin tässäkin vähän nyt tiputtaa. Nyt kun multa meni 20 minuuttia tossa metsään kokonaan. Niin. Mä kävin tuolla luolastossa, mutta sitä nyt ei tullut nauhalle tällä hetkellä. Nauhalle. Joten mennään katsomaan täällä vähän kaikenlaista kivaa juttua. Tuo on tuolta vähän namia naamaa. Sitten mennään kyläileen täällä pikkasen tuolleen. Täällä on näitä rapuja, muut tommosia jänniä. Noin, ota siitä. Otin vähän rapukeittoo, kun on jaksetaan kokkailla nämä kaikki kivat jutut tuolla. Vesimeloonia ja aurinkokristalliakin. Eipä. Tuossa toi perhona, porkki. Sitten vähän salaattia saa hyvää ruokaa kokkailtua. Mitäs täällä on? Effect Butterfly. Tämä oikeastaan haluaisin syödä nytten. Joten eiköhän pistä kokkaustusta. Butterfly. Jop. Sitten syömään. Mä syön. Amerikkaanat tulee ahdistelee. Heti sieltä. En mä tiedä, haluisinko mä ton. En halua. Joten antaa sen olla. Joo. Elikkä täällä on pohjakerroksessa tommonen koira, joka pitäisi tällä yhdellä tyypillä niin kuin tuoda tuolla verniksessä. Siitä saa oikein kivan palkinnon silleen, jonka tuutte sitten näkee jossain vaiheessa. Mahdollisesti jopa tänne jakson aikana, jos mä saan tuosta tarpeeksi karmaa nostettua. Mutta mennään. Vetään tää koko luolasta läpi tästä vaan rehellisesti. Ihan rehellisesti. No. Gwishet. Sitten kokataan. Gwishet. Noin. Jelly salad. Herkullista. Hakeli etana tulee. You're dimmed. Okei. Okay. Ja mä oksensin. Okei. Okay. Se oli oikein herkullinen ateria. Mitä sulla ihmislihaa, niin se maistuis kyllä. Joo, katsotaan tosta. Noin. Täällä on vielä kaikenlaista elävää, niin niillä vois tuon status changein tehdä, että ne olis niinku vähemmän eläviä otuksia. Ja tossa toi saakeli. Tää puori oli
villisika, joo. Tai tommonen sika. Muutanapa taas tosta noin. Noin. Joo, mitä kaikkea suunnitelmia mulla olisi tässä pelissä, niin mä tahtoisin rakennella vähän kaikenlaista. Että mä en tiedä, että kuinka paljon mä main questlinea kun tossa säädän, mutta kai sitä tulee jonkin verran tehtyä. Koska pitäisi jossain välissä saada tää sarja valmiiksi. Mutta väännetään nyt nää kaikki tosta. Tää on aika tuskallista sinänsä näillä helteillä äänittää. Lämmöt on mitä on. Oi. Sitten mä halusin jossain vaiheessa hevosen. Mä voin ratsastaa vähän nopeammin paikasta A paikkaan B. Tämä on kaikkia tyyppejä mun kimpussa tuolla. Nää ei oikeastaan tee mitään vahinkoa muun enää. Niin aika turvallista tehdä kaikkea tämmöstä kivaa. Nyt mä haluaisin enimmäkseen niitä loot tai böritehtäviä, niin mä saisin tota varmaan vähän nostettua. En tämmösiä siis, vaan niitä ihan toisenlaisia. Haulikko soi, haulikko soi. Noin, pohjaa vaan. Noin se haulikko toimii meinaan. Energy cell. Beep up. Stop. Oo, kanoja. Sitten näitä lentäviä sammakoita. Kunai. Nää oli mun mielestä taakseni heitto noita puukkoja. Olikohan? En tiedä. Mut joo. Rahatilanne näyttää vähän heikolta tällä hetkellä. Ja me ei sille sinänsä oikein mahdeta nyt tällä hetkellä mitään, kun me ei kauheasti voida tehtäviä tehdä, kun tuolla Derfissä on kaikki nämä tehtävät, jotka ei tunnu maksavan oikein mulle minkäänlaista palkkaa tuolta. Niin, nyt koetaan syödä tosta jotain. Vaikka... No missä tää nyt on? Tuossa. Corpse. Sitten syödään. Mässyä naamaan. Lasiluoteen. Kuulostaa kivuliaalta. Katana mukaan tuommoista naamaa. Noin. Ahaa. Törttiin rynkkykin tuolta. Kun on RK6 kakkojen mukaan siinä. Näin. Sitten noin. Tai noin. Ovi auki. Että tahtuu hirveitä. Joo. Mutta mennäs vielä alakerrokseen. Noin. Nyt täällä taas näitä punkkareita tulee oravia. Yrittää ahdistaa mut. Vedetään nyt tosta tolleen. Noin. Kuritaan ansa. Kyllä. Kurret hengiltä. Täällä tuleekin näitä aika reilusti näköjään vastaan. Tää ei ilmeisesti ihan vielä viimeinen oo. Joo, ei oo. Tuosta meni... Tuosta menis portaat vielä alakertaan, mutta... Koska me ei voida palauttaa sitä tehtävää Vernikseen vielä, niin se on vähän turhaa oikeastaan tehdä sitä. Joo. Sitten siinä on aina se riski, että se koira kuolee siinä matkalla, jos me aletaan siinä sekoilemaan. Joten on parasta, että on karma kunnossa silloin, kun me käydään se koiruus sieltä alakerroksesta pelastamassa. Joo, tosiaan nahkaruoskia. Otetaan nyt mukaan. Koskaan tiedä, mihin semmoista tarvii.
Joo. Tosta noin. Turhat roidit pois. No. Ja sitten nää. Täs toimii sen mukaan. Noin. Hohoho. Joo, ja tää luolosta on siitä kiva, että tää vaihtuu niinku joka kerta, kun sä meet ylös tai alas. Että jos sä jätät yhteen kerrokseen tavarat, niin ne hukkuu sitten. Mä otan tuon sen laser-aseen tosta. Snotski mukaan. Eli painaa tietenkin jonkin verran, joten se pitää käydä tiputtamassa ASAP tonne meidän kämpille myöskin. Katsotaas noin. Kaikkee täällä menee. Mikä Chocobo toisessa oli? Fire Dragon, okei. Okay. Oh, Oro. Emerald, joo. Sitä tarvii näihin tehtäviin aina välillä. Ja Imo. Joka mä haluaisin syödä. Aika hemmetin nopeasti itse asiassa. Kannettun vesimeloni tosta. Joo, ei mulla nyt nälkä vielä. Syödäs toi kaali tosta. Oliko? Kitchen refuse. Kitchen refuse. Stomach trouble. Imo vielä. Nope. Nope. Okei. Okay. Nyt meillä ei ole kauhean nälkä enää. Joten jatketaas meidän tehtävää päästä pois täältä niinku hengissä. No. Siitä tuli taas kunnon nateriat tuli napsittua naamaan. No. Tää. Ai. Joo, tässä on kanssa tehtävä, että mitäs näitä ancient bookeja niinku decodata. Sitten kun sä oot decodannut ne, niin sä viet ne noin tonne lumiestiin. Sä saat noita kiltapisteitä siitä. Jos on niitä tarpeeksi, niin sä pääsit liittyä niitten jengiin. Se on ihan hauskaa meno. Kaikenlaisia kivoja taitoja siellä. Joo, no, taas teet mukaan tosta. Menes nyt muualle ampumasta sitä noin. Kattele tommosta yhtään. No, toi, mikäs tää on? Unicorn horn. Noni. Yksi sarvisia. Ja sitten mä haluun damn. Pitää kyllä ihan hetkeksi niinku jotain tiputtaa ennen kuin mä kuolen tänne. Joo. Mä vähän liian painoa kamat tosta noin. Meillä on siedettävästi mukana. Sitten me vaan levätään tässä hetken verran. Noin. Race.